No kun sä tulit sieltä Espanjasta lentokoneella, sä olit ollut siellä Espanjassa palmupuiden alla aikas kauan, taisi olla 3 kuukautta. Ja sitten sä tulit kotiin ja sä tulit yöllä ihan pimeässä portaita alas. Ja sä tipuit sieltä portailta pää edellä, kun sä tulit sieltä alas. Putosit. Ja sitten kävi niin, että se lonkka, tämä osa, lonkka, murtui. Ja siihen piti laittaa semmonen tekonivel. Ja sitten sulle tuli myös päähän aikamoinen haava, josta tuli paljon verta. Ja nyt tilanne on se, että sä olet Jorvin sairaalassa ja sinut on leikattu. Ja leikkaus sujui oikein hyvin, mutta nyt on paljon särkyjä. Sattuu varmasti hirveästi ja siihen tulee paljon lääkkeitä. Et nyt on vähän semmoinen sekava olo varmaan missä on. Mutta tosiaankin Jorvin sairaalassa ja hyvää vauhtia tulossa täällä kuntoon.